Moi, täällä on Tonsi ja nyt pelataan Signe Playerissa Terrariaa. Mennään täällä näin. Näin. Vähän lagaa. Näin on vanha tyyppi ja sit on laitannut jotain mappeja, missä on kaikki kamat. Mutta no niin, mulla on nyt jonkunlainen talo. Tässä on haastanut jotain bosseja. Yhdelle olen kuollut. Niin. Ja kestää. Niin edelleen. No mä tässä Terrariaa pelannut joku 7-8 tuntia. Ostin sen tosta, mikä talvialle? Joo, silloin. Joo, tää on hyvä. Ja tää on ehkä mun paras. Kun tapoin yhden bossin. Täällä on minun kotini. Milläs mä oon kuollut? Noniin. Goblin-armeijalle, eli peikko-armeija. En halua mainaamaan. Mitäs siinä lukee? Muistaakseni? Noin. Voidaan vähän katsoa tarkemmin. Näin. On vähän eltejä kyllä tässä näin, mutta ei paremmin voi mennä. Etsitäänkö nyt jotain vihollisia? Eiku vois mennä muuten jonnekin. Mainista mä pääsen ikinä ylös. Muokataan vaikka taloa tässä ekassa osassa. Tai tämmöisessä joku osa. Varmaan tulee monia osia tästä. Pelataan. Täällä Tonsi-käyttäjällä on myös toinen pelaaja. Mutta toinen pelaaja ei ole niin hyvä näissä kaikissa, mitä pelejä onkaan V2 ja semmoisissa, mutta muuta. Hän ei ole pelannut paljon tällä tietokoneella, hän pelaa enemmän PlayStationilla eli PC:llä. No niin, sillä menee nopea. Näin. Mutta hänkin tulee kuvaamaan videoita jossain. Myös kuvaamme varmaan tällä mikä PlayStation. Jotain videoita, mutta ei ole EasyCapia tai HDPVR, niin pitää kuvata kameralla ihan sillä tavalla. Eli mä ostan tuolta mun kaverilta ehkä EasyCapia, mutta pitäis vaan katsoa mitä siihen saa tehdä värit. Pitää miettiä jotain semmoista. Noniin, otetaan nää puut. Tää puu vielä tästä tohon puu. Vähän jotenkin sumea näyttö, en tiedä miksi. Torch! Pääseekö näistä tästä pois? En mä halua rikkoa puuta. Ne on tää valaitsee. Mikä näitä mun ystävän nimi on? Dustin, okei. Ja mikä on mennyt yli? Mutta ei tätä taloa niin. Mihin ne muuta? Mulla on vähän paljon tavaraa, kun en oo osannut tehdä chestiä, älkään haurako, mutta ei kun on mun chesti, on. Miksi mä en oo laittanut niitä? En mä tiedä, toi sama. Jostain on vuoden vaalio. 7. Missä mä voin laittaa sitä tähän noin? Vai onks tää ihan blokkeja? Mä en nyt tiedä. Ei oo. Otetaan ne takaisin samaan. No niin. Missä? Mitäs mä eka laitan puuta tähän alle ja mä pääsen korkeammalle. No niin, nyt on hyvä. 7. Näin. Ja sitten 3.
Voisi laittaa chestiin tänne taloon, että... Huo. Ei tontilla, laitetaan vaikka... Iron Blockin tilalle. Jos chesti saatais tähän. Joo, siinä on tällainen. Lähinnä kaikkea turhaa. Kuparia, tikku, hammer, prinssi, tommonen. Tökkimiskeppi. Dirt block, toinen chesti. Ei! No ihan sama, mä en tiedä mitä tossa tapahtuu, niin edelleen ja... Okei. Tämä menee jännäksi. Kuoleekohan tässä videossa? En usko. Hei, mitäs? Vitsi jouskari, mihin mulla ei ole luoteja, tai en mä tiedä. Koitetaan ampua. Ysi. Ammu. Tuolla. Meillä on jo paras. No sinne lähes bubu. Ota vastaavaa, mä en jaksanut hakata sitä vaan. Näin. Noin, mennään vaikka. Ei! No, tässä on. Enkä mä oon tehnyt peikolle, että ne ei pääse tosta. Mitä mä kuolin tässä? Ai taas jollekin taikurille. Mun syndikate-tyypillä kuollaan, hän pelaa sillä jolla tässä mapissa. Se on se paras tyyppi. Ja on ottanut sit mun all-item-mapista. Mitä onkaan? Niitä bosseja. Kun ei ollut muuta tekemistä. Pelailut. Ja niin. Tää videosta mä en tiedä miten pitkä tästä tulee, koska... Noita. Missä mä painan toista klikkiä? Mitä chestissä on? Oota, mä laitan tän näin. Niin, noniin. Mä en tiedä milloin mä lopetan. Tossa oli mikä tämä toinen käyttäjä, koska kuvaan hänen kanssa nyt videota. Näin. Miten toi sai muuhun isketty? Mulla on vitsi hyvä hammeri. Oho. Pikku. Kuolekohan noin helpolla? Ei näköjään kuole ainakaan yhdestä. Tulkaa. No ihan sama, häivy. Vähän tuolla paljon chestejä, mä en oo käynyt täällä. Tuu Slime, jos näet mua. Mä tein sulle valoa, en mä pääse tappaa. No et tuu. Okei. Mitäs tää chestissä otetaan? Otetaan täältä. Yes. Tom. Granati. Ainoa. Nää on niin noloja. Mä en tajua mitä nuo vois tehdä. No niin. Hajoa. Mä inhoon. Tätä kun näitä pitää hakata. Mä en nyt haluais mennä kovin pitkälle mun kotoa, koska mä en oo mikään seikkailija nytten. No mä en oo vaan jaksanut pelata tätä, kun on pelannut MV2 ja mitä tää on. MV2 ja TF enimmäkseen. Millä mä oon kuollut toi? Oli hei näytä. Oli sama. Ei olekin tollasella samanlaisella. Pää. Ai niin toi.
Sapa mä en tiedä miten mä pääsen täältä enää takaisin. Koska tää saattaa olla se mun ansa, joo. Mitäpäs jos mä teen tunnelin? No ei siinä pitäisi mennä kovin kauan. Oho, tuohon tuli tommonen, mutta ei saa haittaa. Tää on hyvä, kun tässä on se roskapönttö, kun Minecraftissa ei ole sellainen, että ne pitää heittää pois, että mä tykkään siinä mielessä myös tässä, että aha, nyt lakas. Tollasta mulla ei oo kyllä ehkä. Mitä tässä tapahtuu? Näköjään 4, 2, 3 pelaa. Ice of Space. Muuten jos haluaisit nähdä Ice of Spaceista videota, voi sanoa, että minulla ei ole sitä, mutta olen hankkimassa sitä. Ja kunhan saisin rahalla ostettua PC-kaadin. Ja jos haluatte nähdä Kodi 1, olen myös hankkimassa sitä, kunhan saisin rahaa. Homma nyt lähettäkää minulle rahaa, katsojat. Niin, ja tämmöinen alku varmaan pelille tulee tässä maassa, että mitä sulla asiaa? Niin, ja hieno patsas. Ei hajoa. Ja se video olisi tässä, moro!